tätä herraa ei voisi millään tiedä miten pitäisi. Ei ole sellaisia niin kuin asioita, millä voisi häntä niin kuin palkita. Tämä on nyt tämmöinen vaatimaton kunniakirja, mutta herralla on korkein Karateliiton ansiomerkki eli kultainen, ja meillä ei ole sitten antaa sen enempää kuin se kultainen. Mutta tämä kunniakirja, niin mä luen tämän. Suomen Karateliitto ry haluaa muistaa teitä Anssi Kaltevo, suomalaisen karaten hyväksi tekemästä pitkäaikaisesta ja arvokkaasta työstä. Suomen Karateliitto. Sitten tämä toinen asia, niin Tähtiseura, sen verran siitä, että Suomen Karateliitossa on tällä hetkellä 13 tähtiseuraa, lapset, nuoret ja aikuiset. Matkalla on 2 seuraa, jotka toivottavasti saavuttaa tämän tähtiseuran huippu-urheilustatuksen tämän vuoden aikana. Yksi on aika pitkällä jo. Mitä tämä tähtiseuratoiminta merkitsee? Se merkitsee ennen kaikkea sitä, että se seura toimii laadukkaasti. Toinen asia, mikä siinä on se hyvä puoli, että tämä tähtiseura-yhteisö, se on verkostoitumisen kannalta erittäin hyvä. Koska jos haluaa kehittää omaa urheiluseuraa, karateseuraa, niin kannattaa lähteä siihen tähtiseuran polulle, koska sieltä saa tosi hyviä työkaluja oman seuran kehittämiseksi. Ja tässä on nyt taas ilo ja kunnia luovuttaa sitten Oulun karateseuralle, karateaikuiset, tähtiseura, tunnus ja saanko pyytää kuva, tässä otetaan tässä näin. Heillähän on jo lapset ja nuoret ja nyt on aikuiset myöskin.